Moi. Sori, jos mä en näy. Mä vaihdan paikkaa. Niin. Mites? Tulee Streaks, tatuointi. Sitten on... Niin, eli tää on mun ihan siis eka video. Niin tässä otsikossakin lukee. Niin. Mä ajattelin tehdä tästä infovideoa, vaikka mä oon ite kattonut muiden videot, mutta en itteeni videoita ikinä. Mutta kun mulla on mä oon tehnyt Vennu 313. Mä oon ottanut mun veli tekemään Lego-videoita. Niin, ja eli mä siis tein joka päivä, kun jos mä ehdin niin videota. Vatsin mä tein joka päivä, no ehdin, vatsin mä tehdä sunnuntaina, se on ehkä aina päivä, milloin mä en tee videota. Kyllä se. Joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Se on jos mun ääni tällä, koska mä oon vähän kipeä. Sen takia. Moikka!